Kuuki Podcast. Muru, tää on markkinointia. Muru, tää on markkinointia jaksossa tällä kertaa. Ollaan varmaan niin kuin kovimmassa ytimessä tai ainakin mä ajattelen niin, että brändi on kyllä markkinoinnissa ydinjuttuja, tärkeimpiä asioita, vaikka toki markkinointiin kuuluu paljon muitakin asioita. Ja musta on kauhean kiva, että ollaan saatu kovan luokan brändiasiantuntija tähän mun kanssa juttelemaan. Eli Ulla Ristkari-Ryynänen. Ulla on yksi Kuukin perustajista. Mutta sen lisäksi sulla on ihan huikea kokemus ihan niin kuin kansainvälisistäkin brändeistä. Eli oot ollut Paulikilla, mutta sitten tavallaan tämä on niin mahtavaa, kun sulla on niin eri ääripäistä ennen Kuukia kokemusta. Miettiin, no okei, Kuukikin on ollut olemassa jo vuodesta 2017 lähtien, mutta kun sun kokemus on niin kuin Paulikista ja sitten mennään niin kuin autoteollisuusmaaleihin, Axaltaan, Spiesheckeriin ja sitten sä oot ollut myös Henkelillä töissä, niin kerro vähän sun taustasta noiden suurten brändien kanssa. Mä en vielä ihan kehtaa sanoa, että Kuuki olisi kauhean suuri brändi, vaikka toki brändi ollaan. Joo, kiitos. Alkuurani on ollut tavallaan ehkä siellä niinku pöydän toisella puolella. Heikkelillä tosiaan noita Schwarzkopfin tuotteita olen edustanut ja paljon tehnyt muutenkin sellaista niinku brändillistä työtä ehkä. Ja Paulikilla olin sitten ihan brändilähettiläs itse, Paulikin Paula. Ja se oli kyllä huikeata työtä. Eli se, miten kun Pauli kuitenkin, jos mietitään Suomea, niin kaikki tuntee juhlamokan. Ja me ollaan kuitenkin maailman kovimpia juomaan kahvia suomalaiset, niin se oli kyllä semmoinen, jos jossain on päässyt tekemään niin sellaista oikeasti brändityötä, niin sitä ja sitä, millaista se Paulikilla muutenkin oli. Siellä on tarkkaan vaalittu niitä brändien niin kuin ominaisuuksia ja mitä ne on. Ja se ei ole mun mielestä niin kuin mikään ihmekään, että miksi Paulik on niin menestynyt firmana. Ja sitten tosiaan, niin kuin anna joku esimerkki tuosta, kiinnostaa kovasti, että mikä on niin kuin tavallaan sellaista brändin vaalimista, jos vähän sukelletaan tuonne brändin puolelle. No, jos nyt mietitään vaikka ihan brändi-ilmeitä ja muita, niin ehkä siellä Paulikilla niin jotenkin mä itse pääsin myös kokeen sen, että miten tarkkaa se on, ja mikä se merkitys sillä on, että vaalitaan sitä brändimielikuvaa. Oli kyse sitten jostain fonteista tai jostain väristä tai siitä fiiliksestä, millainen esimerkiksi, jos me puhutaan nyt, no juhlamokka hyvä esimerkki, se on tietyn tyyppinen näköinen, maistuu, se on maistunut aina samalta, se on tietty sekoitus, miten se kahvi tehdään, mutta sitten mennään jonnekin vaikka, no Brasilia on hyvä, toinen niin kuin vähän erilainen kahvi esimerkiksi, niin silloin on ihan erilainen, se on vähän rennompi tai en mä tiedä, mitkä ne nykyään heillä on ne brändimääritteet, mutta että tavallaan kun se oli kaikessa niin kuin mukana siellä. Se ei ollut pelkästään se just ne värit ja fontit, vaan se oli niin kuin se brändin, millainen tyyppi se on niin kuin se brändi tavallaan. Et se oli niin vahvasti ja sitten kyllä mä koin, että siellä niin kuin elettiin sitä. Sitten tietysti mulla itselläni on tässä nyt ehkä vähän erilainen näkökulma myös siihen, kun mä olin PR-henkilönä ja tein sitä työtä, niin minä ihan aidosti elin sitä brändin elämää niin kuin silloin, kun mä olin työkeikoilla. Tuossa jo vähän sukellettiin tuohon brändin maailmaan, mutta miten sä Ulla niin kun määrittelisit brändin? No, niin kuin mä äsken sanoin, että niin se ei ole pelkästään ne värit tai se ei ole se fontti. Ne on niitä näkyviä elementtejä, joo, kyllä, mutta mun mielestä brändi on se fiilis, se on se mielikuva, se tunne ja se lupaus siitä, oli kyseessä sitten palvelu, tuote, mikä tahansa. Se on se, mikä niin kuin ihmiset muistaa ja ne kohtaa sen olemuksen. Se on kaikki se, mitä ne ihmiset ajattelee ja tuntee siitä asiasta. Ja silloin, kun ne kuulee vaikka sen yrityksen nimen tai sen tuotteen nimen. Ja siksi tämä on mun mielestä niin kuin hyvä ymmärtää, että brändi
ei ole vaan sellaista mainonnan haihattelua tai tällaista, vaan että sehän on, sehän on se bisneksen kova ydin siellä. Koska kun meillä on vahva brändi, meillä on hyvä, luotettava, vahva brändi, niin kaikki on helpompaa. On helpompi myydä, me päästään nopeammin tekemään kauppoja, me saadaan helpommin uusia asiakkaita, asiakasuskollisuuskin on vahvempaa silloin. Ja mun nähdäkseni, tai siis mä oon aina ollut sitä mieltä, että markkinoinnin tehtävä on rakentaa ja vahvistaa sitä mielikuvaa niin, että se näkyy lopulta siellä viivan alla. Niin eikö sitä sanota, että vahva brändi on laiskan markkinoijan paras ystävä? Joo, hyvin sanottu, kyllä. Joo, just näin. Ja tuossa itse asiassa lueskelin noita vähän tällaisia, kun valmistauduin tähän meidän juttutuokioon, niin tutkimuksia brändeistä ja näin, niin tuoreimmassa Brand Financen tutkimuksessa itse asiassa oli myös niin, että vahvat brändit, niin ne kasvattaa just sitä omaa arvoa tällaisina epävarvoina aikoina. Et mun mielestä se on todella erinomainen muistutus siitä, että brändi ei ole pelkästään viestintää, että se on niin kuin yrityksen tärkein aineeton omaisuus, mitä voi olla. Niin se brändihän on myös, kun sen rakentaa, puhuit just siitä, että se on lupaus ja se on mielikuva, niin sehän on myös luottamusta. Kyllä. Kun mä ajattelen ainakin niin, että kuluttajana, no myös B2B-puolella pätee ihan samalla tavalla, kun on brändi olemassa, niin mun on helpompi tehdä päätöksiä. Ehdottomasti. Koska ihminenhän on laiska. Taas päästiin tähän laiskuuteen. Kyllä, ihan siis just näin. Ja no, tietty mulla on tällä, että mulla sykkii tää myyjän sydän täällä, niin onhan se helpompaa. Sun on oikeasti helpompi tehdä kauppaa, kun sä pystyt takaamaan sen jonkun laadun ja se tietää se ihminen, kun sulla on se hyvä brändi, joka viestii siitä, että se on niin kuin laatua, niin kaikki on helpompaa, ehdottomasti. Myös se valinnan tekeminen siellä päätöksenteon puolella, niin kyllä. Meillähän on Suomessa vahvoja kansainvälisiä brändejä. Tästä tuli jo Paulik mainittua, mutta onhan meillä siis Marimekko, joka teki todella huikean uuden tulemisen tuossa. Että sehän oli vähän alamaissa, mutta nyt sitten taas viimeisen sanotaan 5-10 vuoden aikana niin on taas jotenkin löydetty se Marimekon ydin uudestaan. Sitten kun miettii, että on tullut uusiakin vahvoja brändejä, Supercell on ehdottomasti sellainen. Sitten no Angry Birds on edelleen semmoinen, että tosi moni sen tietää ja Koneen hissit toki yhtenä, mutta sitten musta tuntuu aina siltä, että nämä isot on jotenkin kauhean kaukana esimerkiksi siitä arjesta, joka meillä on usein Cookin kanssa, tai että minkälaisten brändien kanssa me ja yritysten kanssa me työskennellään. Niin voi tuntua aika kaukaiselta, jos me puhutaan vaan noista megalomaanisen isoista kansainvälisistä brändeistä. Niin mikä sun viesti olisi Ulla niin kuin näille, miten mä nyt sanoisin, kasvaville brändeille? No pistitpäs pahan kyllä. Ehkä se, mun mielestä ei kannattaisi verrata itseään välttämättä niin kuin just tämmöisiin megahyperbrändeihin, vaan ehkä keskittyä siihen niin kuin omaan toimialaan. Et sehän on se, millä on merkitystä. Että sä oot sun omalla toimialalla ja niiden niin kuin päättäjien mielissä sä oot se niin kuin vahva brändi. Eikä just muutenkin ehkä tämä elämässäkin ihan hyvä neuvo, että ei kannata verrata itseään koko ajan niin kuin muihin, vaan niin kuin keskittyä siihen omaan juttuun. Ja tämä on vähän sama kuin hakukoneoptimoinnissa esimerkiksi, kun me tehdään asioita niin kuin tavallaan luonnollisesti hyvin, eli nyt puhutaan vaikka sisällön tuotannosta, että me tehdään niin kuin ihmisille hyvää, lisäarvoa tuottavaa sisältöä, niin silloin se menee sinne hakukoneenkin silmiin, että se on hyvä juttu ja me päästään parempiin niin kuin tuloksiin siellä, niin ihan vaan tekemällä aidosti niin kuin hyviä, aitoja juttuja, sellaisia, että niistä olisi muille hyötyä, niin sillähän me pystytään myös luonnollisesti kasvattamaan sitä omaa bränditunnettuutta. Kun sä oot asiakkuus- ja markkinointijohtajan roolissa Cookissa, niin kuinka niin kuin iso osa sun työajasta menee siihen, kuinka paljon pääset keskustelemaan yritysten kanssa brändeistä vai onko se enemmän sitä taktista mainontaa, johon markkinointitoimiston arjessa keskitytään? Onko se brändi tavallaan vaan sitten semmoinen, että se tuodaan, että ai niin, hei, tässä on tämä meidän brändipaletti ja meille on tärkeää ja sitten sieltä tulee muutama argumentti, jotka näkyy siinä kampanjassa. Että kuinka paljon tavallaan siitä brändistä jutellaan ihan niin kuin
päivittäin palavereista? No vähän riippuu, on tosi vaihtelevasti, että meillä toki sanotaan, että meillä vaikka 70% meidän asiakkuuksista on niin kuin B2B-puolen toimijoita, että se on aika hauska. Meillä oli itse asiassa yksi isompi keissi tuossa just keväällä, kun yksi asiakas teki nimenmuutoksen, ihan täysbrändiuudistus niin kuin heille, ja aika tavatonta jopa heidän alallaan, että tällaista tehdään, niin pääsi tekemään semmoista oikein niin kuin kunnolla brändimainontaa ja muuta. Kyllä me tehdään sitä jonkun verran niin kuin asiakkaiden kanssa, mutta kyllä aika paljon meillä on enemmän sellaista niin kuin taktista, että pyritään siihen just saamaan kauppaa lisää, mutta itse tietty, kun mä oon sellainen, että mä tykkään brändeistä, tykkään puhua niistä ja yritän ehkä myös jakaa sitä ymmärrystä sinne asiakkaisiin, että vaikka sä olet jossain terästeollisuudessa tai jossain, niin siltikin sillä on merkitystä, että sulla on hyvä brändi. Että se ei ole pelkästään niin kuin, kun ehkä itse asiassa jopa kun saattaa korostua tuolla niin kuin teollisuuden puolella, koska siellä myös valitaan just tämä luotettavuus ja kaikki muu, niin kuin, että jos sä kenen kanssa sä toimit, että sä kenen kanssa sä haluat tehdä kauppaa, kuka on sun alihankkija tai mitä ikinä, niin siellähän se vielä oikein, niin kuin, että sulla on hyvä maine. Sulla on hyvä maine ja sä oot luotettava toimija, sulla on laadukasta niin kuin palvelua tai tuotteita tai mitä tahansa, niin se kyllä ehkä jopa korostuu siellä. Vaikka monesti sitten on niin, että näillä toimijoilla niin se keskittyminen on mennyt siihen bisnekseen eikä välttämättä siihen brändiin, niin että se on tavallaan ollut toissijaista se bränditekeminen itsessään. Niin siksi se on hyvä muistuttaakin joskus niin kuin asiakkaita, että hei, että teillä on niin kuin hyvä brändi, niin tehostetaan sitä sen näkymistä myös. Niin mä mietin tuossa just, kun sullahan on just kun on Paulik-tausta ja sitten kun oot ollut automaaliteollisuudessa ja mä veikkaan, että kovin moni automaali maailman ulkopuolelta ei välttämättä tiedä Axaltaa tai Spiset-Heckeriä, niin onko siinä sitten sellaista niin kuin alakohtaistakin vaihtelua siinä, että miten se brändi rakennetaan? No on ehdottomasti ja on hauska, kun nostit ton. Tosiaan olen ollut yrityksessä, joka maahan toi auto- ja teollisuusmaaleja. Ja Axalta on siis on mun mielestä itse asiassa taitaa olla ihan suurimpia globaalisti niin kuin valmistajia näihin. Ja sieltä melkeinpä kaikki ne alan brändit tulee, vaikka niin siellä oli jotain aivan uskomatonta, se brändiuskollisuus niin kuin automaalareiden puolella. Et siellä oli myös, niin kuin, se oli tosi haastavaa saada esimerkiksi uusia asiakkaita. Meillä tietysti Suomessa markkinakin on aika pieni, mutta ja täällä on muutamat, ketkä kilpailee keskenään. Kun siellä, kun se automaalaushan on siis, se on kädentaito, niin kädentaitoammatti ja koulussa sä opit jo käyttämään esimerkiksi jotain tiettyä ruiskua, maalausruiskua tai jotain tiettyä maalilinjaa, niin se yleensä sitten jää sulle. Että tavallaan siellä piti aloittaa se brändin rakentaminen ja se, että mistä me otetaan niinku kiinni siitä meidän potentiaalisesta asiakkaasta, niin se piti ihan sieltä koulusta asti jo osata niinku olla mukana. Että todella niin kuin joku maalari saattoi valita vaikka sen työpaikankin sen mukaan, että hän ei mene tonne, vaikka sille olisi tarjottu töitä, koska ne käyttää väärää maalilinjastoa. Hän ei halua tehdä niillä. Joo. Ja samaten noin ruiskut esimerkiksi, niin niissäkin on valtava, en tavallinen tallaaja varmasti huomaa sitä, että mikä ero siellä on, mutta että otatko 100 ruiskun vai jonkun Devil Pixen, niin siellä siis tavallaan se valinta tehtiin jo siinä kohtaa. Se on niin, mä uskon, että varmaan monessa muussakin kädentaitoammatissa se voi olla näin, mutta että siellä jotenkin tosi korostui siis se, ja se uskollisuus oli jotain ihan mieletöntä. Et ne myös, niin kuin, Tuossa päästään myös siihen brändin ytimeen ehkä just, että kuin pitkäjänteistä sen pitää sen tekemisen olla.
koska sitten taas asiakasuskollisuushan palkitsee. Kyllä, juuri näin. No sanoit tuossa, että aika paljon asiakkaiden kanssa, niin totta kai kun ollaan markkinointitoimisto, niin tulee paljon tehtyä sitä taktista, mutta millä se sitten pidetään niin kuin, tasapainossa, se taktisen tekeminen ja sitten se brändi? No etenkin tällaisina aikoina, kun yrityksillä on vähän rajatummat budjetit ja muut, niin kyllä se on se sellaista taiteilua sit siinä, että pystyt perustelemaan myös sen, että on tärkeää tehdä sitä brändimainontaa, että se ei ole suoraan, se on vaikeammin mitattavaa ja sitten kun tosiaan kun on niin kuin haastavat ajat, niin sitten ne kaikki markkinointieurot, mitä siellä on käytössä, niin tietysti niillä haluttaisiin myös tuoda sellaista nopeata tulosta, eli että mä saisin heti vaikka tuotua teille liidejä tai muuta niin kuin sen mainonnan avulla, niin on joutunut kyllä monia keskusteluita käymään silleen, että se vaatii aika paljon perusteluita tietyissä tapauksissa, että saat niin kuin ymmärrystä siihen, että miksi on tärkeää tehdä myös sitä brändimainontaa. Onko yritykset sitten niin kuin vastaanottavaisia kuitenkin sille vai halutaanko vaan niin kuin suoraan sellaista myyntiä toteuttavaa markkinointia? Ja onko se sitten enää markkinointia? Tämäkin on mun mielestä Niin. tämäkin on melkein oman jakson arvoinen asia, että kun myynnin este voi olla esimerkiksi yksinkertaisesti se, että jos miettii kesäkuuta tänä vuonna, kun oli niin kylmää ja sato vettä, niin vaikka olisit kuinka markkinoinut jäätelöä, niin et olisi varmana saanut yhtään kaupaksi. Kyllä, joo, ihan totta. No, siis on vastaanottavaisia, hirveästi riippuu. Se on välillä, on edelleen vähän sellaista vanhakantaista ajattelutapaa siinäkin, että kun menee huonosti, niin markkinointi on eka, mistä otetaan pois niitä euroja. Sekin on mun mielestä vähän hassu ja nurinkurinen ajattelutapa, koska silloinhan kun menee huonosti alalla, taloustilanteet on niin kuin heikkoja, niin silloinhan pitäisi tehdä itsestään numeroa. Sunhan pitäisi silloin just rummuttaa sitä, että hei, täällä mä oon. Ja sitten siinä on myös se, että mitä monet ei tajua, jotkut on se tajunnut, mutta monet ei tajua sitä, että tällaisina aikoina on halvempaa tehdä mainontaa. Sun on halvempi. Sä saat tuolla niin kuin mediatilaa paljon halvemmalla, kun siellä ei ole kilpailua niin paljon, kun kaikilla ei ole rahaa käyttää sinne markkinointiin. Niin tämä olisi just se myös, että tämmöisinä aikoina pitäisi pitää itsestään niin kuin ääntä ja saada se, koska sitten se tekee myöhemmistä tekemisistä helpompaa, niin kuin, kun se on siellä ihmisten mielissä se teidän brändi ja se teidän palvelu ja tuote ja muu, kuin se, että sitten sä jäät sinne, oot hiljaa nyt sen ajan, kun on vähän sellaista suvantoa, ja sitten sieltä on paljon vaikeampi nousta takaisin ylös sinne ihmisten mieliin. No mikä on sellainen yksi asia, jota sä toivoisit, että oikeastaan, jos ajatellaan nimenomaan, jos puhutaan nyt B2B-liiketoiminnasta, että jonka niin kuin tavallaan sellaiset keskisuuret B2B-yritykset ymmärtäisi tuossa brändin rakentamisessa? Brändi tuo resilienssiä, sitä se tekee. Et vahva brändi jopa sellaisissa niin kuin pienemmissä kampanjoissa voi tuottaa enemmän niin kuin niin sanottua long tail -arvoa, eli se kantaa pitkälle. Et just tämä, mitä mä äskenkin, että pitäisi niin kuin jaksaa ajatella silleen pitkäkestoisesti, eikä vaan niin, että tässä hetkessä, että nyt mulla ei ole myyntisakkaa, niin minä en voi laittaa markkinointiin rahaa kuin väärin. Laita sinne rahaa, tee sitä, luo sitä brändiä ja pidä ihmisten mielissä se, että ketä sä, tai mitä palveluita sä tarjoat, mikä se on se teidän juttu. Ja ehkä sekin, että rohkeammin tuotaisiin tarinoita esiin ja ihmisiä, koska ne on semmoiset asiat, mitkä helpottaa myös sitä brändin rakentamista. Et se brändi muodostuu yleensä niin kuin siitä tarinasta, niistä ihmisistä, mitä siellä on. Ja tehkää brändimainontaa. Hyvät ihmiset, tehkää. Tähän loppuun vielä mä haluan kysyä, sä oot suorittanut ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon ja siinä oli aiheena tämmöinen reflektiivisten käytäntöjen hyödyntäminen B2B-palveluliiketoimintayrityksen projektien kannattavuuden ja tuottavuuden parantamisessa. Ja tapausesimerkkinä oli ihan Kuuki, mutta mä aloin miettiä noita reflektiivisiä käytäntöjä, että millä tavalla niitä voisi käyttää
brändin rakentamisessa, kun kuitenkin asiakashan on se, joka loppujen lopuksi tuo sille yrityksen omistajalle, osakkeenomistajalle tai omistajalle ja niille työntekijöille sen arvon siihen liiketoimintaan. Että tämähän pitäisi aina muistaa se, että se asiakas on se, jolle se pitää tehdä se duuni. Oli se sitten palvelu tai tuote, niin senhän pitää olla niin kuin tasalaatusta myös. Kyllä. No ainahan, kun tarkastellaan mitä tahansa tuloksia tai muuta, niin sehän on just vähän sellaista peräpeiliin katsomista, mutta tämä on just se ehkä, että on hyvä oppia sit myös niistä jutuista tällaista reflektiivistä käytännöt, että siinähän on niinku perusjuttu on se, että me tarkastellaan sitä, mitä me ollaan tehty, vähän peilataan sit siihen, että miten on mennyt ja miten me voitaisiin kehittyä eteenpäin, niin näitähän on erilaisia malleja, mutta bränditekemisessä, niin voisiko sitä miettiä myös sitä kautta, että jos ei ole vaikka tehnyt koskaan mitään kunnon brändikampanjointia tai brändimainontaa tai rakentanut sitä brändiä, niin olisiko aika kokeilla sitten jotain muuta, että testaisikin nyt sitten sitä brändin rakentamista ja lähtisi tekemään sitä brändimainontaa. Et jos ollaan aina keskitytty semmoiseen taktiseen tekemiseen ja muuhun, niin jos se ei nyt välttämättä olekaan tuonut niitä haluttuja tuloksia koko ajan, niin hei, mitäs jos kokeiltaisikin nyt vähän ampua niitä ilotulituksia sinne taivaalle ja sitten seurata, että mitä se voisi tuoda meille sen myötä. Sanoit sanan brändimainonta, niin ehkä olisi hyvä vielä tähän avata se, että miten sä ajattelet, että se eroaa tuosta taktisesta mainonnasta? No parhaimmillaan se sellainen brändimainontahan saattaa tuoda myös sitä suoraa kauppaa, mutta bränditunnettuuden kasvattaminen ja kaikki muu, niin sehän on sitä, että me haetaan isoja levikkejä, me saadaan mahdollisimman paljon niin kuin vaikka verkkobannerimainonnassa näyttöjä ja se ei haittaa, että meillä vähän läikkyy yli niin sanotusti siitä meidän ihan kohderyhmästä, mitä me halutaan tavoitella, niin se saa mennä vähän, se saa näkyä kaikille ja koska sitten tässä on myös se, että me monesti just B2B-puolella mietitään, että mutta kun meillä on niin kuin, tämä on meidän kohderyhmä on niin niche, että miksi me ihmeessä me näytettäisiin tätä meidän niin kuin mainontaa tai meidän mainoksia niin kuin kenellekään muulle, niin sehän on hyvä, onhan ne tavallisetkin ihmiset, niin ne on päättäjiä. Tai siis niin kuin, että se just helpottaa sitä kuitenkin. Sä voit löytää jostain ihan uusia kohderyhmiä ja uusia asiakkaita, jos sä vähän otat ohi sen sun skoopin, mikä yleensä on siinä kohderyhmärajauksissa. Niin sehän on edelleen niin, että kyllähän se markkinoinnin perustavoite on, että alkuun pitää olla tunnettu, että sun brändi pitää edes tunnistaa, jotta sitten voi tapahtua näitä seuraavia, eli rakentuu sitä mielikuvaa ja sitten kun ollaan siinä harkintavaiheessa, niin sitten, että ollaan niin kuin siellä jossain, ei nyt top of the mind välttämättä edes, mutta mukana siinä vaiheessa, kun aletaan miettiä, että mistä mä hankkisin tämän palvelun tai tuotteen. Kyllä, juuri näin. Varastetaan vähän seuraavasta jaksosta. Seuraavassa jaksossa puhutaan hakukoneoptimoinnista, että tarvitaanko sitä enää tässä maailmassa, kun tekoäly tulee ja kovaa. Tomi Kaitarinne tulee sun kanssa siihen jaksoon vieraaksi, mutta että mikä on sun mielestä brändin merkitys tässä vaiheessa, kun tämä on muuttumassa, tämä ihan perusta just, jos ajatellaan hakukoneoptimointia. Vähän tiisataan nyt sitä seuraavaa jaksoa. Siis joo, generatiivinen tekoälyhän on nyt muuttanut aika paljonkin kaikkea, mutta kyllähän ne tekoälytyökalut, niin jostain sen tietonsa hankkii ja saa. Ja jos sä et ole tehnyt sitä brändityötä, niin eihän sekään välttämättä sitten tarjoa sitä sun palvelua tai tuotetta siellä vastauksissaan, jos ei sulla ole tunnettu brändi. Ja tavallaan ihan yhtä lailla se on tärkeää, että meidän ehkä ei ole niin suurta tarvetta enää, että me saataisiin niitä ihmisiä meidän sivustolle, ellei nyt ole kyseessä verkkokauppa, mutta se, että me päädytään sinne edes niihin tuloksiin, sinne ekalle sivulle hakukoneessa tai siellä tekoälytyökalussa, niin tämähän niin kuin vaan tekee entistä tärkeämmäksi sen, että meillä on hyvin tunnettu brändi. Ei nyt välttämättä se top of mind, mutta että on niin kuin tietoisuus siitä, että me ollaan siellä meidän omalla toimialalla niin kuin hyvä palveluntarjoaja tai hyvä
hyvä valmistaja tai mitä ikinä. Niin yksi hyvä testihän voisi olla, että jos on yrityksessä töissä ja on vastuussa brändistä, niin kirjoittaisikin niin vaikka sen oman toimialansa ja kysyisi, että mitä brändejä löytyy ja että löytyykö sieltä sitten sitä omaa. Tälleen, niin kun sä voit mennä testaamaan, että mikä on Suomen paras markkinointitoimisto vaikka, niin kyllä sieltä Googlen pitäisi nousta. Kiitos Ulla, tämä oli hieno keskustelu. Paljonhan jäi myös käsittelemättä, sillä brändistähän voisi puhua useamman jaksonkin verran. Ja mikä olisi sun mielestä semmoinen closeaus tähän, niin kuin se tärkein asia, jonka sä toivot, että se markkinointipäättäjä tai yrityspäättäjä, joka on tähän asti podcastia kuunnellut, että poimisi niin kuin seuraavan päivänkin ajatuksiin vielä? No kyllä niin kuin mä sanoin, niin mulla on tämä myyjän sydän, joka täällä sykkii rinnassa, niin kyllä mä sanoisin, että rakenna brändiä, jotta se myynti helpottuu. Kiitos Ulla. Kiitos. Seuraavassa jaksossa jutellaan sitten, se on kuolemasta vai onko se kuollut, ja tuossa jo vähän saatiinkin maistiaista, että entistä tärkeämpää on myös hakukoneoptimointi. Tämä oli tässä Murrutaan markkinointia toinen jakso. Tavataan seuraavan kerran sitten 3. jaksossa.